Antti tässä Rexiltä, moi. Lyhennetään tässä sauvat oikeaan mittaan. Mä näytän miten se tehdään. Elikkä meillä on tässä King-sauvat, jota myydään vapaana mittana. Ja tää vapaa mitta tarkoittaa sitä, että jokainen sauva myydään irtonaisella kahvalla siten, että tässä putkessa on 15 senttiä lyhennysvaraa. Ja tässä kyseinen sauva on 165 pitkä. Ja olen mitannut, että aiempi sauva, jonka mittaiseksi haluan tehdä myös tämän uuden sauvan, on 152,5. Eli pituusero on silloin 12,5 senttiä. Niin silloin lyhennetään tästä putken päästä 12,5 senttiä. Eli nykästään kahva irti ja merkataan 12,5 sentin kohdalle lyijykynällä viiva. Sen jälkeen laitetaan maalarin teippi siihen ympärille. Niin on helppo sitten sahata se oikeaan mittaan. Tämä teippi tässä ympärillä estää myös hiilikuitua rispaantumasta. Laitetaan toiseen sauvaan merkki valmiiksi samalle kohdalle. Ja tosiaan ainoastaan näissä vapaana mittana myytävissä sauvoissa toi kahva on irrallaan ilman liimaa. Ja sitten jos ostaa sauvat, joissa kahva on jo liimattu kiinni, niin se pitää lämmittää irti. Ja se irtilämmittäminen onnistuu kuuma-ilmapuhaltimella kahvaa lämmittämällä varovasti tai sitten vaikka kuumassa vedessä liottamalla. Näin, nyt meillä on merkattu oikeaan mittaan nämä putket. Ja kannattaa tosiaan huomioida, että Rex ilmoittaa sauvojen pituudet kokonaispituutena, eli se mitataan aivan piikistä tänne kahvan päälle se pituus, 165. Ja sitten se efektiivinen pituus on taas tämä mitta tähän sauvan hihnan kiinnityspisteeseen, ja eroa siinä on noin 3 senttiä. Eli kannattaa varmistua, että oikeaan mittaan tulee sitten sauvat lyhennettyä. Sitten rautasahaa tarvitaan tähän katkaisuun. Ja tää on aika helppo homma tehdä tälleen, että otetaan tää putki vaan kainaloon. Sitten terävällä rautasahalla ihan kevyesti lähdetään ympäriinsä sahaamaan. Ei paineta kovaa. Ja pikkuhiljaa tälleen ympäriinsä sitä sahataan, niin silloin se menee nätisti poikki. Näin. Nyt on ensimmäinen sauva lyhennetty. No, mitenkä tämä sitten saadaan kiinni tämä kahva siihen? Siihen tarvitaan Rexin sompaliimaa, joka on tämmöinen pitopurkkiin laitettu lämmitettävä liima. Ja sen lämmitys onnistuu helposti kuuma-ilmapuhaltimella. Laitetaan se tähän pyssyyn pöydälle ja päälle. Sitten lämmitetään tätä liimapintaa tässä purkissa. Pyöritellään vähän ja odotellaan, että liima lämpenee. Näin, nyt se liima alkaa olla pehmeätä ja sitten seuraavaksi dipataan tää sauvan pää tähän liimaan. Noin, siinä on sopivasti liimaa. Vielä vähän pyöritellään. Ja sitten kriittinen vaihe on seuraavaksi se, kun tökätään tää kahva tähän lämmitettyyn liimaan. Ja siinä sitten tärkeää on varmistaa, että sompa ja kahva osoittaa samaan suuntaan. Ja sitten vaan napakasti painetaan se kahva paikoille ja näin meillä on oikean mittaan lyhennetty sauva. Ja sitten vaan sama juttu toistetaan. Näin, nyt on molemmat sauvat lyhennetty ja tuli vielä saman mittaisetkin. Homma onnistui hienosti. Ja mikähän ei estä pätkäsemästä näitä sauvoja enemmänkin kuin se 15 senttiä, mutta silloin tämä grafiikka
jää tänne kahvan alle, niin sen takia näitä myydään 3 eri vapaassa mitassa. Näin, ei muuta kuin hiihtämään.